No niin, tää on kaikki sitä verta valmista, että pääsee tähän niinku herkullisempaan osioon, eli tähän annoksen kasaamiseen. Ja lähdetään tästä nyt liikkeelle, että ensin kanaa. Näin. Pari siipua. Sitten täältä. Valkosipuliperunaa, johon muuten itse asiassa siinä ensimmäisessä kohteessa ajassa, niin en tajunnut laittaa tuota mausteita, eli pippuria ja suolaa, mutta sitten tuossa kanojen käännön yhteydessä vähän lisäin niitä sinne matkaan. Ja sitten tätä punajuurihärdelliä. Niin saadaan sitten annos, joka näyttää tältä. Eli siellä on kaksi kana rintafilettä, punajuuripaistosta ja valkosipuliperunoita. Että näillä eteenpäin.